Nykymallilla yhden laskun käsittelyn kesto on noin 12-16 minuuttia ja Osret.ai-hankkeen kanssa tästä on ainakin puolet saatavissa pois. Osret.ai-hankkeessa datarooli on myös merkittävä, koska meidän pitää ymmärtää asiakkaan ostolaskuprosessi ja sitä kautta ymmärtää se, että miten me saataisiin mahdollisimman korkea automaatioaste. Projekti on sujunut oikein hyvin ja tässä on ollut enemmänkin sellainen kumppanuusasetelma kuin tavallinen asiakas-toimittajasuhde. Meidän Osret.ai-hankke on edistynyt eCraftin kanssa erittäin hyvin. eCraft oli tosi hyvin tutustunut etukäteen aiheeseen. Oli kilpailullisen neuvottelumenettelyn kierroksen kommentit ja yhdessä jutustelut otettu tosi hyvin huomioon projektin alkuvaiheessa. Valmistelut oli jo hoidettu hyvin ja kuuntelevat kyllä meitä niin kuin asiakkaana hyvin ja vastaavat tarpeeseen. Ei tule kyllä erikoisesti mieleen heikkouksia tästä yhteistyössä. Mielellään jatketaan muissakin projekteissa eCraftin kanssa.